Joo, huomenta kaikille. Mä en ole ylilääkäri. Olen arviointipäällikkö Tiina Hetemäen sote-arviointiyksiköstä ja arvioin sitten maakuntien sote-palveluja jatkossa. Mulle kuuluu puoli valtakuntaa, eli toi Pohjois-Suomen maakunnat. Mutta asiaan, mä sain tällaisen otsikon, että pohdintaa Suomen asiakasmaksuista, eli aloitetaan tuolta historiasta. 1943 tuli laki yleisestä sairaanhoidosta, eli kunnan tai sitten useamman kunnan yhteinen niin piti määrätä, että on aluelääkäri tai sitten on kunnanlääkäri, tuli tämä kunnanlääkärijärjestelmä. Palvelut oli maksullisia asiakkaille, tosin köyhimmät kuntalaiset niin vaihtelevasti oli vapautettu maksuista ja kunnanlääkärin palkkahan koostui näistä asiakasmaksuista, että vain pieni osa tuli tuolta valtion avustuksena. No, 1944 tuli laki maksuttomasta äitiys- ja lastenneuvolasta, mikä tietenkin paras hieman tätä tilannetta. 1950- ja 60-luvulla sairaalahoito oli potilaalle halvempaa kuin tämä kunnanlääkärijärjestelmä antama avoterveydenhuolto. Ja tämä johtuu siitä, että valtiolta tuli tukea sairaaloille, mutta ei niille kunnanlääkäreille. 1950-luvun lopulla niin potilaiden osuus kustannuksista niin sairaalahoidosta oli 15% ja avohoidosta 64%. Eli kannatti mennä sairaalaan eikä kunnanlääkärille. No, sitten 1964 tuli sairausvakuutusjärjestelmä ja siinä oli kolme osaa. Sairaanhoitovakuutus, joka katsoi siis lääkärin annaman hoidon ja tutkimukset, myös lääkärin määräämät lääkkeet ja sairauden johdosta tehdyt välttämättömät matkat korvattiin. Tämä kuulostaa varmaan aika tutulta, eli pitkät on nämä historian juuret tähän nykypäiväänkin. Sitten siinä oli toisena osana oli työtulovakuutus, eli sairauspäiväraha, ja sitten oli äitiysvakuutus kolmantena, eli äitiyspäiväraha. Tämä ei ollut sidoksissa työsuhteeseen eikä kansalaisuuteen. Tämä koski kaikkia Suomessa pysyvästi asuvia, mutta sairaalahoitoa tämä ei korvannut. No, sitten tuli tämä suuri kansanterveyslaki, joka on se edellinen suuri mullistus tässä maassa. Nyt jos vaan saadaan soten tehtyä, niin se on sitten se seuraava. Ja silloin tuli terveyskeskukset, tämä paljon parjatut instanssit, jotka kuitenkin on tämän maan terveydenhuollon kivijalka. Et jos ei ne toimisi kunnolla, niin tämä olisi huomattavan paljon kalliimpaa. Aina on ajateltu näin, että vähävaraisuus ei saa estää palvelujen käyttöä, ja näin se oli 70-luvullakin. No, 1960 niin kotitalouksien osuus terveydenhuollon rahoituksesta oli noin 39% ja 1990 se oli 20%. Ja sitä luokkaahan se on tälläkin hetkellä, eli aika hyvä pudotus tuossa 30 vuodessa, mutta sen jälkeen ei oikeastaan tapahtunut mitään. No, valtionosuusuudistus. 1990-luvun lama-aikana alettiin korostaa tätä yksilön omaa vastuuta terveydestä. Ja vanhemmat teistä ehkä muistaakin, oli tällainen sairaskulujen verovähennysoikeus. Se poistettiin 1991, mutta mäkin muistan, kun mä oon apteekin kuitteja kerännyt vuoden ja sitten ne laitettiin sinne kirjekuoreen ja lähetettiin verovirastoon ja sai sitten sairaskulujen verovähennystä. Kuulostaa varmaan aika hullulta, että koko maasta lähetettiin apteekkikuitteja yhteen paikkaan. No, siihen valtionosuusuudistuksen lakipakettiin sisältyi tällaiset, että kunnat ja kuntaliitot järjestää sosiaali- ja terveyspalvelusta, niin niistä voidaan periä maksu. Tästä maksun perimisestä ja sen suuruudesta määrää nämä järjestäjät, eli kunta ja kuntaliitto. Maksua voi olla joko tasasuuruinen tai määräytyä palvelun käyttäjän maksukyvyn mukaan. Ja lailla palveluja voidaan säätää myös maksuttomaksi. No, tämä kuulostaa varmaan hyvin tutulta, että nämä periaatteethan on edelleen käytössä. Mutta ennen tätä valtionosuusuudistusta, niin niitä maksuja voitiin periä vain silloin, kun laissa tai asetuksessa niin säädettiin. Mutta nythän siis maksuja voitiin periä myös sellaisista asioista, joita ei säädetä. Että laki muuttui tässä vaiheessa näin päin. Ja silloin asiakasmaksuja perusteltiin niiden ohjaus- ja rahoitusroolilla. Kunnille toivottiin lisää maksutuloja
ja maksujen toivottiin ohjaavan asiakkaiden käyttäytymistä, eli tällaista kustannustehokkaampaa palvelujen käyttöä ja ehkäisevän epätarkoituksenmukaista käyttöä. No, terveyskeskuksessa esimerkiksi laboratoriopalveluista voitiin periä 25 markkaa tutkimuskäynniltä ja röntgenpalveluista 40 markkaa tutkimuskäynniltä. Nämä on aika suuret summat itse asiassa siihen aikaan. Ja fysioterapiasta se oli 20 markkaa hoitokerralta. No, nykytila. Meillä on laki sosiaali- ja terveydenhuollon asiakasmaksuista siis vuodelta 1992. Ja sen nojalla annettu asetus samalta vuodelta. Ja maksut on siis enimmäismaksuja. Ja kunnat ja yhteistoiminta-alueet voi päättää, että peritäänkö maksu enimmäismääräisenä tai alennettuna. Ja vuonna 2009 nämä maksut on kiinnitetty kansaneläkeindeksin muutoksiin, eli niitä tarkistetaan joka toinen vuosi. No, Helsingissä luovuttiin 2013 niin kutsutusta terveyskeskusmaksusta, joka tarkoittaa siis lääkärin vastaanotosta maksettua maksua, eikä tässä kaupungissa mikään hirveä härdelli tullut, vaikka siitä luovuttiin. 2017 selvitimme tätä asiaa ja 58% väestöstä asui alueella, jossa terveyskeskusmaksu perittiin täysimääräisenä. Eli helsinkiläiset sai jotain maksuttomasti, kun suuri osa väestöstä joutui siitä maksamaan täysimääräisen summan. Tokihan ihan kuin Liina Kain sanoi, niin eihän nämä maksut hirveän suuria ole. Tässä on nyt Suomen kartta. Tässä on tämä terveyskeskusmaksu. Ja mä laitan tuon lainkin, vaikka ei sitä nyt näy tuossa kunnolla sitä tekstiä. Mutta että näillä vihreillä alueilla on päättäjät kunnissa päättänyt, että käytetään tällaista kolmen kerran käyntimaksua. Ja käyntimaksu tänä vuonna on 20,60 €. Eli heidän mahdollisuus kerätä, jos ihminen käy kolme kertaa terveyskeskuksessa, niin reilu 60 €. Mutta tietenkin, jos ihminen käy vain kerran, he saa vain yhden maksun. Mutta loput käynnit asiakkaalle vuodessa on sitten maksuttomia. Näillä liiloilla alueilla sitten päättäjät on päättänyt, että he ottaakin vuosimaksun. Eli kun asiakas tulee ensimmäistä kertaa terveysasemalle, niin hän maksaa siitä 41,20 €. No, tähän on sitten asiakkaita ajatellen tehty tällainen lisäys, että asiakas voi sanoa tällaisessa kunnossa, että joo, ei hän halua maksaa tätä vuosimaksua, vaan hän haluaa maksaa tämän käyntimaksun. Ja tämä on mahdollista, mutta sitten hänen täytyy joka ikisestä käynnistä sen vuoden aikana maksaa se käyntimaksu. Eli jos sä käyt 10 kertaa, niin siitä tulee aika kallista. Mutta tokihan nyt, jos sä menet eka kertaa terveysasemalle joulukuussa, niin kannattaa maksaa mieluummin käyntimaksu kuin tämä vuosimaksu. Ja lisäksi tuossa on sitten fysioterapiamaksu on 11,40 € ja terveysasemalla päivystys tai perusterveydenhuollon päivystysmaksu on 28,30 €. Ja sitten tuolla näkyy kyllä pienenä tämä, että ei maksua, niin se on se Helsinki. Ja sitten muutamasta kunnasta ei mitenkään selvinnyt kyllä kunnan sivulta, että mikä se heidän maksunsa oikein on. Tässä on sitten sama asia, tämä terveyskeskusmaksu väestöosuuksittain. Ja toi 11,5%, niin se on tietenkin toi Helsinki, eli maksuton. 17% ihmisistä asu alueella, jossa oli käytössä vuosimaksu. Ja kuten näette, niin tuossa vuosimaksussa niin suurin osa on tämä korkein maksu, eli 41,70 €, ja pienimmillään se oli 32,10 €. Eli tässä on kunnan päättäjät käyttänyt valtuutta päättää asiasta. Ja sitten nämä käyntimaksut, niin 71% asu alueella, jossa on nämä käyntimaksut. Ja tämä tosiaan vaihtelee, suurin maksu 20,90 € oli lähes puolella, mutta et oli se sitten aika paljon sellaisikin, joiden käyntimaksu oli 16,40 €. Ja tosiaan indeksin vuoksi niin nyt nämä summat on pienentynyt. Ja tämä kyllä tarkoittaa nyt sitä, että kun ne pienentyy, niin joka ikisessä järjestäjän toimipisteessä on jo oduttu potilas
järjestelmiin tekee muutos, koska se pieneni. Jos se olisi suurentunut, niin silloinhan muutosta ei tarvitse tehdä, jos päättäjät päättää, että ne ei nosta hintaa. Mutta kun se pienenee, niin niiden on pakko kyllä tehdä nämä muutokset. Et ainakin tietojärjestelmätoimittajat kiittää. No, fysioterapiamaksu 11,50 oli lähes kaikilla. Ja sitten tässä näkyy tämä hajonta, että sielläkin on tehty erilaisia päätöksiä eri kunnissa. Ja tänä vuonnahan tämä maksu on sitten 11,40. Sitten on tämä sairaanhoidollinen hoitajakäynti. Siis ennaltaehkäisevistä käynneistä tähän hoitajalla käynnistä ei voida periä maksua. Ihan niin kuin Liina-Kaisa sanoi, rokotuskäynnit esimerkiksi. Tosin siis matkailijarokotuskäynneistä voidaan ottaa maksu. Mutta siis nämä meidän rokotusohjelmaan kuuluvista maksuista, niin niistä ei oteta maksuja. Mutta tätähän ei ole asetuksessa ollenkaan määrätelty tällaista hoitajamaksua. Eli nämä nyt päättäjät vois pyytää ihan mitä vaan, mutta että 60% väestöä asuu sellaisella alueella, joilla tätä maksua ei ole ollenkaan. Tai sitä ainakaan ollut ilmoitettu, eli todennäköisesti sitä ei peritä. Ja sitten tämä hintahaitari on aika suuri noin muuten, eli 8,60 ollut halvimmillaan. Ja sitten on jopa ollut 41,70, eli sama hinta kuin lääkärissä käynnistä, niin jossain peritään. Sitten on totta kai sakkomaksu. Tämä on asiakkaan varaamasta, käyttämättä ja peruuttamatta jätetystä ajasta. Yli 15-vuotiailta niin voidaan periä enintään 50,80 €. No, sitä ei saa periä, kun peruuttamatta jättämiseen on hyvä syy. Ja terveyskeskuksen ylilääkärinä on kyllä näitä hyviä syitä nähnyt, eikä nyt ihan kaikki mennyt kyllä läpi. Ja vuonna 2017 niin tämä enimmäismääräinen sakkomaksu oli käytössä 102 kunnassa tai yhteistoiminta-alueella. Niitä oli muistaakseni 150 tuona vuonna. No, erikoissairaanhoito. Siellä kuntayhtymän hallitus päättää nämä maksut. Ja siellä on ihan tämä sama sakkomaksu, mistä mä äsken puhuin, niin käytössä myöskin. Vaihtelu on jonkin verran. Poliklinikkamaksussa noin 10, hoitajakäynnissä hieman enemmän, melkein 20. Eksotessa niin erityisosaava sairaanhoitaja, eli hänellä on joku diabetes tai joku erityisosaamisalue, niin hänen käynnin maksu on sitten 32,70, eli huomattavasti korkeampi kuin nämä muut. Ja sitten päiväkirurginen toimenpide, niin siellä on tuollainen 30 ero, riippuu siitä, että missä päin se tehdään. Ja tuossa otin sitten lehtileikkeen. Uuden vuoden aattona tuli tuollainen ilmoitus, että HUS tavoittelee lisätuloja ja sairaalamaksut nousee. No niin, HUS-alueella oli ollut vähän pienemmät, eli he pystyivät nostamaan niitä hintoja. Tässä on HUSin itse asiassa tämä potilasmaksuhinnasto, ja eihän tämä yksi sivu riitä, tämä on 2 sivua. En lähde käymään näitä läpi, mutta tässä on hinnat, ja sitten siellä myös sanotaan, että ketä se ei koske. Ja esimerkiksi elinten luovuttajilta ei peritä asiakasmaksua, joka tietenkin on minusta hyvin ymmärrettävää. No, suunterveydenhoito. Lasten ja nuorten suunterveydenhuolto on tuettu yhteiskunnan varoilla vuodesta 1972 lähtien. Mutta hammaslääkäripalkkioiden korvaukset, ne alkoi vuonna 1986 ja ne on asteittain laajentunut niin, että koko väestöön ne koski vuodesta 2002 lähtien. Mutta tämä ei kerrytä kunnallisen terveydenhuollon maksukattoa. Terveyskeskusten hammashoito on maksutonta alle 18-vuotiaille ja sitten veteraaneille on maksutonta tarkastukseen ehkäisevä hoito ja proteeseihin liittyvä kliinisen työn osuus. Ja tämä maksukatto tänä vuonna 683 €. Ja tässä nyt on terveydenhuollon maksuja aika kattavasti, mitkä kerryttää sitä. Mutta esimerkiksi tuossa on kotona annettu erikoissairaanhoidon maksu. Se kerryttää, eli kotisairaala, mutta sitten kotihoidon maksut ei kerrytä. Ja sosiaalihuollon maksuista on ainoastaan lyhytaikaisen laitoshoidon hoitopäivämaksu ja vammaisille annettu kuntoutushoito tai kehitysvammaisen erityishuoltona annettu kuntoutus. Ja tämän lisäksi meillä tosiaan on lääkekatto, joka on 605 € vähän enemmän.
Ja se kun on täys, niin sen jälkeen jokaisesta reseptilähetetystä lääkkeestä niin se on 2,5 euroa, mitä joutuu maksamaan. Ja sitten meillä on terveydenhuollon matkoja varten, niin matkakatto, se on 300 euroa ja se kun on täys, niin loput terveydenhuollon ja kuntoutukseen liittyvät matkat, niin Kela maksaa. Mulla on yksi kalvo sosiaalihuollon maksuista ja tämän on tehnyt Katja Ilmarinen ja hän on täällä paikalla, että hänelle sitten lisäkysymykset, kiitos. Tässä diassa on erittäin paljon asiaa, mutta että tämä on iäkkäiden asumisen vaihtoehdot ja maksut ja täällä teistänä katsottuna vasemmalla, niin siellä on nämä kotihoidon piirissä olevat ihmiset. Siellä on kotihoidon maksu, se on säännöllistä kotihoitoa, se määräytyy tuloja ja hoidon tarpeen mukaan. Ja sitten siellä on tällaisia tukipalveluita, ateriapalvelu 230 kuussa, turvapalvelu, saunotus, pyykinpesu, kauppapalvelu, päiväkeskus, kuljetukset. No aika pieniin summiin, mutta kun näitä toistuu viikoittain, niin kyllä näistä pienistä puroista saattaa tulla aika suuri maksurasitus iäkkäälle. No, sitten seuraava vaihe on, että siirrytään tähän palveluasumiseen. Siis kaikissahan näissä on tietenkin näissä on asumiskustannukset. Mutta että tässä on myös kotihoidon maksu ja se määräytyy tuloja ja hoidon tarpeen mukaan. Siellä on ateriapalvelu tai sitten ateriamaksu. Vähän vaihtelee. Ja sitten tämä palvelutalomaksu. Ja se voi sisältää eri asioita, mutta tyypillisesti yhteisten tilojen kuluja, lehtiä, virkistystoimintaa. Sitten on nämä tukipalvelut samalla tavalla kuin tuolla kotona asuvillakin, niin voi olla erilaisia, mitä voi ostella sitten ihan omalla rahalla. Näissä ei ole käyttövaraa määritetty, että mitä pitäisi jäädä asiakkaan omaan käyttöön. Sitten tehostettu palveluasuminen. Tämä on siis sellaista, missä on yön yli henkilökuntaa paikalla. Ja näissä on maksukäytännössä suurta vaihtelua. Se voi olla tänään könttämaksu, jossa on tulot, josta on vähennetty asumiskulut, ateriamaksut ja perusmaksu ja sitten siitä sen jälkeen 70-85%. Tai sitten se voi olla kotihoidon maksujen maksimi 35% plus ateriamaksu ja perusmaksu. Ja tässä perusmaksussa tyypillisesti on turvapalvelu sekä hygienia ja siivous, tällaisia kuluja. Ja se, mitä Katja katsoi, niin hän löysi sieltä sivuilta kuitenkin, että näissä oli monissa kunnissa niin käyttövaran suuruus määritelty, että 108-250 euroa, mutta näitähän ei ole laissa nyt sitten määritelty, että periaatteessa voisi olla myös 0 euroa. Ja sitten on tämä laitoshoidon maksu, että kun 3 kuukautta olet laitoksessa, niin se tulee automaattisesti. Ja se on yksin asuvalta 85% nettotuloista. Ja tämä on maksu, joka on säädetty asiakasmaksulaissa. Ja sitten siellä on kotisairaala, se on käyntimaksu 17,90 ja sitten perhehoidossa asumista, niin se on avohoitoa, mutta sitten se maksu on kuitenkin kuin laitoshoito. Ja esimerkkinä voin sanoa, että tuollainen tehostettu palveluasuminen, niin 3-4 000 euroa kuukaudessa on sellainen käypäinen hinta. Aika. Ihan 2 diaa. Oikeudenmukaisuus. No, asiakasmaksuja maksaa enemmän, paljon sairastavat, heikkokuntoiset, pienituloiset maksaa enemmän suhteessa tuloihin. Vaikka osa maksuista on tulosidonnaisia, niin maksut on kuitenkin regressiivisiä. Ja kyselytutkimuksen perusteella tiedetään, että osa pienituloisista jättää palveluita käyttämättä ihan kustannussyistä. No, tulevaisuus. Nyt kun järjestäminen siirtyy maakunnille, niin maakunnan sisällä kyllä asiakasmaksut tasoittuu, mutta maakuntien välille voi jäädä vielä eroja. Ja mitä tämä sote-uudistuksen tavoitteelle sitten tekee hyvinvointi- ja terveyserojen kaventumiselle, niin sitä voimme kaikki miettiä. Kiitos.